Speedy! Nyt musisoidaan! Hyvä kone! Aspes! Se on hienoa, että sä oot ruvennut treenaamaan noita keyboardia. Thank you. Kaunis biisi. Thank you very many. Tiedätkö mitä? Mun Marsalli on täysin alitehoinen. Mä jäin ihan sun pianon jalkoihin. Se on totta. Vaikka tuo on slovari, niin silti kinarassa täytyy olla voimaa. Ja munaa. Aivan oikein. Munaa. Mitäs me nyt tehdään? En mä tiedä. Mieti. Hei! Oh. Soitetaan Roudarin repalle. Joo, se tietää kaikesta kaiken. Muistaksä sen numero? Joo. 049 Joo. 226 2745 9326. Joo. Marjas! Sä Sakari Osterman! Ha! Terve! Mitä kuuluu? Noniin. Joo, vähän ongelmia taas. Tarvittis vähän jeesiä. Toi meidän marssalli, niin siinä ei oo tehoja tarpeeksi. Keinonen ei oo tyytyväinen. Kuulikko? Niin just. Hyvä. Mikä? Missä? Helsingin Espoo. Mikä? Otala. Otaniemi. Asia on harvinainen piivi. Me ollaan siellä. Tullaan. Joo, nähdään. Okei. Se on muuttanut. Se on Helsingistä tai joku se Espoo Otaniemessä tämmönen. Mennäs me sinne mennä? Mennäänkö rahtitavarana? Ei se maksa. Liftataan. Joo, liftataan. Liftataan. Suhteellisen hikinen iltapäivä. Tossa on toi repa. Pare Pertti, Sakari. Mitä sä täällä teet? Mä opiskelen täällä Otaniemessä teknillisessä korkeakoulussa. Miksi? Ja miksi? No musta tulee diplomi-insinööri. Mä opiskelen tuolla sähkötekniikan osastolla. Hei, mut eks diplomi-insinööri on korkea-arvoisempi kuin rakennusmestari? No voi olla. Oho, mitäs remonttireiskoja tuolta tulee? No ei, kun ne on teekkareita. Meidän koulun 3. vuosikurssin opiskelijoita. Sairaan kovaa porukkaa. Joo. No mut onks teillä kavat mukana? Styrkkari ja skeba. No ei muuta, kun lähdetään vääntämään. Joo, tarvis saada lisää tehoa. Eikä se ole. Repa, täällä taitaa olla aika paljon jätkiä. Täällä ei oo kundikavereista puutetta, mutta kyllä täällä likatkin pärjää ihan yhtä lailla. Saaks 2 bisseä? Oletteks te teekkareita? No eikö se näy kuvasta vai? No näkyy. Joo, ja olette aina tervetulleita Valkeakoski Näkyradio Oyn toimitiloihin tutustumaan milloin vaan haluatte. Tulkaa meille! Hei! Kiitos. Mikä säijä toi oli? No se oli taas yksi toimitusjohtaja, joka kantaa kaljaa noille viimeisen vuosikurssin opiskelijoille, kun kosiskelee niitä töihin. Jaa. Tää on nimittäin semmonen paikka, kun täällä hoitaa opiskelijansa hyvin, niin ei ole nimittäin työstä puutetta. Jaa. No niin, ja se materiaalijohtavuus, se on hyvin tärkeä parametri sähkötekniikassa tietysti. Jos ajatellaan, että miten se käyttäytyy lämpötilan funktiona, niin jos tähän piirretään nyt tämä lämpötila-akseli, niin... Päivää. Mutta mitä sitten tapahtuu, kun mennään tuonne pitkälle pakkasen puolelle lähelle absoluuttista nollapistettä? Kun sitä tutkitaan, niin huomataan, että jossain vaiheessa yhtäkkiä se vastus putoaa ihan nollaan materiaalilla. Materiaali menee niin sanotusti suprajohtuvaan tilaan. Mä en oo ikinä nähnyt elävää professoria livenä. En mäkään. Ja tämä on hyvin Teks tärkeä professori asia. on vähän sama niin kuin lääkäri. Sillä on täysin sama. Onko tästä mitään kysyttävää? Herra professori, täällä olisi yksi kysymys. Mikä toi on toi suprajohde? No siis suprajohde oli siis se sellainen, että kun materiaali, esimerkiksi joku metalli, kun riittävän kylmässä ollaan, niin sillä ei ole ollenkaan vastusta. Hyvin tärkeä asia, jos ajatellaan vaikka meidän sähkölaskua. Herra professori, olisi toinenkin kysymys. Koska syödään? Nauttikaa nyt pojat hyvästä laitosruoasta. Mä pistän näitä, on niin halpaa. Koska sä Östermalmi söit viimeksi? Kunnolla niin mummolassa viime jouluna. Mä meinaan mennä letti koko ajan tähän polokneeseen. Ei se ole mitään väliä. Koska me lähdetään tsiikaan noita vehkeitä? Mennään tän jälkeen. Mulla on tuo paikka valmiina, mennään sitten kattoo. Okei. Me ollaan täällä Otaniemen kaiuttomassa huoneessa ja täällä me mitataan teidän Marshallin nykyiset tehot. Tässä on meidän mittamies Heikki Hela. Hei äijä, tossa on toi vahvisti. Voinko mä kokeilla kaikuuks täällä tosiaan yhtään vai ei? Häh? Ei muuten Östermalmi kaiu yhtään. Niin. Sen vuoksi täällä pitää olla hiljaa, muuten voi tulla hulluksi. Hei äijä, mikä on kaiku?
Kaiku on sitä, että rakastaa, ottaa hetkistäkin eikä karta vaan. On mukavaa olla kammiossa. Olla vaan. Pojat, saanko esitellä omia käymätieteiden erikoisprofessori tohtori Heikki Hela, Ketäs nämä on? Sakari ja Pertti. Kun Pertti ja Sakari. Niin. Ja tässä on poikien Marshallin testitulokset, ne on otettu tuolla kaiuttamassa huoneessa. Mikähän siinä on? Elikkä se tarkoittaa sitä, että meidän marsutta, niin ei tuu tökyä pihalle tarpeeksi, vaikka on ihan kypällä kaikki. Vai sillä tavalla? No mutta me oomitamme käämit ja käämitämme oomit ja lisäämme hieman hertfeä, niin luulen, että homma on sillä selvä.